Tervetuloa jälleen Cafe Raamatun pariin. Tänään me puhumme evoluutiosta ja vieraanani studiossa on henkilö, joka tuntee tätä kysymystä paremmin kuin ehkä kukaan muu suomalainen, ainakin kuin suurin osa. Bioprosessitekniikan emeritusprofessori Matti Leisola, tervetuloa. Kiitos kutsusta. Sinä olet kirjoittanut aivan uuden tuoreen kirjan tästä aiheesta, Evoluutiouskon ihme maassa. Tässä kannessa sinä seisot tässä Liisa Ihmemaassa kuvion keskellä ja Darwin sinua vähän vihaisesti mulkoilee, että mitä sinä Matti täällä häiriköit. Ja näin sanoi kerran eräs piispakin sinulle, että sinä häiritset tätä rauhaa täällä, kun sinä kyseenalaistat evoluutio, mutta sinun ansiosi tehdä se ovat ihan täysin pätevät. Sen lisäksi, että olet bioprosessitekniikan emeritusprofessori, niin sinulla on siis taustallasi ensin tekniikan lisensiaatin tutkinto, tekniikan tohtorin tutkinto, dosenttiväitöskirja Sveitsin teknillisessä korkeakoulussa, olit teknisen korkeakoulun dekaanina Otaniemessä, olet ollut tekijänä noin 150 vertaisarvioidussa artikkelissa, joihin on viitattu lähes 5000 kertaa. Sinun tieteelliset ansiosi ovat aivan kyseenalaistamattomat, niitä ei voi kyseenalaistaa. Matti, miten kun tämä evoluutiokysymys on tällainen kuuma ja polttava ja siitä on vähän vaikeakin käydä keskustelua, kun siihen tulee se ihmisten maailmankatsomukset. Kuitenkin kaikki suomalaiset joutuvat, jos vähänkään pitempään koulua käyvät, niin törmäävät johonkin tämmöiseen, josta kerrot täällä ihan heti kirjasi alkusivuilla. Esimerkiksi tällaista joutuvat koulun oppikirjoista lukemaan. Luen pienen pätkän. Alkuaikojen meret sisälsivät ilmeisesti suuria määriä monenlaisia orgaanisia yhdisteitä, jotka tietyllä tavalla yhteen joutuessaan muodostivat jättiläismolekyylejä. Näiden joukosta valikoituivat ja yleistyivät eräät pysyvät rakenteet. Vähitellen yhä uusien aineiden liittymisen kautta molekyylit saivat uusia ominaisuuksia. Ne pystyivät yhä tehokkaammin käyttämään kemiallisten reaktioiden energiaa oman rakennustoimintaansa. Ne pystyivät kasvamaan, pilkkoutumaan osiksi, uusiutumaan moniksi samankaltaisiksi rakennelmiksi. Ne saivat alkeellisia elävälle olennolle ominaisia piirteitä. Näinkö yksinkertaisesti se kaikki elämä sitten lopulta syntyy? Tämä katkelma on vähän vanhemmasta biologian kirjasta, mutta 10 000 suomalaiset ovat lukeneet tällaisen tekstin. Ja koska moderni opetus tähtää oikeastaan siihen, että ihmiset opettelee ulkoa hyvin paljon asioita, heille syötetään asioita ilman, että he oppii arvioimaan kriittisesti. Ja nyt kun vallitseva luomistarina meidän yhteiskunnassa on tällainen naturalistinen evoluutio, niin koulujärjestelmän kautta se syötetään opiskelijoille. Ja silloin sitä ei saa kyseenalaista. Ja tuossa katkelmassakin on jo monta sanaa, jotka viittaa siihen, että emmepä me tästä mitään tiedä. Siinä sanotaan ilmeisesti ja ehkä ja saattoi. Luonnontiede pohjimmiltaan pyrkii tekemään kokeita ja havainnoimaan ja niiden perusteella tekemään johtopäätöksiä. Ja jos elämän synnyn kohdalla käytettäisiin tätä yksinkertaista logiikkaa, niin meidän täytyisi sanoa, että johtopäätökset ovat se, että molekyylit eivät kehity, eivätkä kasva, eivätkä saa uusia ominaisuuksia, vaan ihan kemian perussääntöjen mukaan ne pyrkii tasapainoon, ne pyrkii yksinkertaisuuteen, eikä suinkaan kohti elämää. Eli se, mitä me tosiasiallisesti voidaan havaita, ei tue tällaista skenaarioa ollenkaan. Se, mitä me voidaan havaita, on täysin tämän skenaarion vastaista. Ja on oikeastaan ihmeellistä, että huuhaa-palkintoja jaeta tällaisesta asiasta. Oikeastaan on erittäin ihmeellistä, että tällainen tarina, tällainen satu on saanut tiedeyhteisön niin totaalisti valtaansa. Yhdysvalloissa esimerkiksi
NASAn johdolla etsitään koko ajan elämänmerkkiä, lähetetään luotaimia avaruuteen. Mä tunnen itse henkilökohtaisesti elämänsyntyteorioiden kehittelijöitä ja tutkijoita, ja kahden kesken, kun juttelemme ja kysyn häneltä ja heiltä, miten tämä asia on, he myöntää, että emme me mitään tästä tiedä. Mm. Koulukirja olisi rehellinen, jos se sanoisi, että tästä asiasta me emme tiedä yhtään mitään, ja tieteellinen todistusaineisto viittaa itse asiassa eri suuntaan, mitä tässä yritetään teille kertoa. Mm. Mutta koska tämä uskonnollisuus hallitsee niin vahvasti, niin ihmiset eivät näe sitä. Eli koko ajan taustalla on se, että täytyy saada selitys, joka on niin kuin itseriittoinen, eikä tarvitse mitään Jumalaa. Mm. Ja sitten turvaudutaan tämmöisiin mielikuvituksellisiin kertomuksiin, joille empiirinen, tosiasiallinen tiede ei anna tukea. Jos tavoitteena on kehittää paras naturalistinen, ateistinen selitys elämälle, niin silloin se on joku tämän kaltainen. Hmm. Mutta jos me pannaan samalle viivalle ajatus, että elämä on luotu tai se on sattumanvaraisten reaktioiden tulos, niin ylivoimainen voittaja on elämä on luotu. Hmm. Koska elämä kaikilla tasoilla viittaa suunnitteluun ja luomiseen ja informaatioon ja mekanismeihin ja koneistoihin. Esimerkiksi solua sinä olet tutkinut hyvin perusteellisesti. Voisiko se ylipäätään syntyä itsestään? No ei mitenkään. Yksinkertainen solu on niin monimutkainen, että me vasta nyt aletaan ymmärtää. Ja mitä enemmän esimerkiksi, jos yksinkertaisista soluista puhutaan bakteereista. Ne on niin monimutkaisia, että meillä ei ole aavistustakaan vielä, miten se kokonaisuus kunnolla toimii. Mun suosikkeja on esimerkiksi kolibakteerioita. Meillä molemmilla on suolistossamme biljoonia kappaleita. Kolibakteerissa on sähkömoottori, siinä on ropeli, siinä on nenä. Et kolibakteeri pystyy aistimaan, missä on kylmää, kuumaa, ruokaa, ravintoa. Ja sitten se pyörittää ropelia ja menee sitä kohti tai poispäin. Tällaisen systeemin takana on lähes 50 geeniä ja koko ajatus siitä, että maailman tuntemamme maailmankaikkeuden tehokkain sähkömoottori olisi syntynyt darwinistisella mekanismilla, eli sattuma ohjatusti valikoiden, on aivan pöhköajatus. Usein ihmettelen, kuinka näin pöhköajatus on vallannut koko läntisen tiedemaailman. Kuitenkin tällaisia kertomuksia, niin kuin totesit, kymmenet tuhannet, lopulta sadat tuhannet jonkin tapaisia tällaisia kertomuksia lukee. No entäs nämä muut todistukset siitä, että joita vyörytetään aina? Esimerkiksi tällainen maallikko kuin minä joutuu aina silloin tällöin törmäämään tähän, että juu, tässä on tämä ihmisen kehityspuu ja se menee täältä, jos ihmisestä mennään taaksepäin, niin jonkin tyyppisiin apinoihin ja sitten yksinkertaisempaa. Sitten siellä on se piirustuksen lopussa joku semmoinen pieni tota lampi, lämmin lampi, josta se on niin kuin lähtenyt. Niin, mitä sanot koko tästä puusta ja siihen liittyvistä fossiiliaineksista, joista sanotaan, että ne todistaa tämän evoluution? No tämän kehityspuunhan ensimmäisenä piirsi saksalainen Ernst Haeckel, joka tunnetaan erittäin aggressiivisena kristinuskon vastustajana ja ateismin levittäjänä. Ja juuret itse asiassa natsi-Saksan toimintaan lähtee oikeastaan sieltä Haeckelin kaltaisesta biologian käsityksestä ja rotuhygieniasta ja tällaisista asioista. Eli hän piirsi ensimmäisen puun ilman, että oli haisuoka vielä mistään. Ja se puu kummittelee ihmisten mielessä, mutta tosiasiassa tiedemaailmassa geneettinen todistusaineisto on täysin romuttanut puun ja siitä on tullut sekamelska, pensas, pusikko, eikä kukaan enää piirtele tällaista puuta. Mitä tulee fossiiliaineistoon, niin meidän on hyvin helppo panna ensinnäkin nykyisin eläviä otuksia jonoon ja sanoa, että tässä se menee. Me voidaan yhtä hyvin panna vaikka Nokian puhelimia 20 vuoden aikana jonoon. Ja me tiedetään, että se näyttää kehitykseltä. Itse asiassa yksi professori mulla julkisessa keskustelussa sanoi, että kehittyyhän Nokian puhelimetkin. Ja mä sanoin, että niin kehittyy, mutta ne kehittyy suunnitelmallisesti, älykkäästi ohjaten. Ja jos me voidaan panna Nokian puhelimet jonoon, me voidaan panna eläjät jonoon ja
ne voi näyttää siltä, että siitä saataisiin joku mutka, mutta tosiasiassa kysymys on siitä, mikä mekanismi oikeastaan siellä takana on. Ja meillä ei ole mekanismia, joka selittäisi kompleksisuuden ja informaation kasvun. Se on aivan selvä. Tällä hetkellä monet maailman johtavat biologit hapuilee ja miettii vähän niin kuin tyhjössä, millä ihmeen mekanismilla me selitetään se, mihin me uskotaan. Eli tähän evoluution tarinaan. Fossiileja voi myös panna jonoon. No, jos siitä meillä on edes mekanismia, millä tämä tapahtuisi, onko meillä niitä palasia edes olemassa vai onko ne niin kuin vaan piirretty paperille vai onko meillä todellisesti, reaalisesti olemassa niin kuin kaikki nämä fossiilit nätisti tämmöisessä jonossa sinne yksinkertaisempaan asti? No tässä varmasti sinä niin kuin minäkin ollaan osittain amatöörejä, mutta on selvää, että fossiilitutkimus ei ole sillä lailla kokeellista luonnontiedettä kuin tämä mekanismin selvittäminen. Mm. Evoluutiossa pitäisi olla ennen kaikkea kysymys mekanismista. Miten se etenee? Mm. Se on tiedettä. Mm. Se, että me löydämme fossiileja ja laitamme niitä järjestykseen, joudumme tulkitsemaan niitä, niin se on historiatiedettä ja paljon epämääräisempää. Mm. Mulla on hyllylläni fossiileja ja mä aina mietin, että miten ihmeessä joku. Mulla on siellä trilobiitti, jonka väitetään olevan 500 miljoonaa vuotta vanha, joka on aivan uskomaton kompleksisen silmänrakenne. Niitä tuli yhtäkkiä, ne hävisi yhtäkkiä. Mistä? Ei meillä ole mekanismia, mistä sellaisia tulee. Normaalisti dinosaurukset on niitä ja sanotaan, että siinä on todisteaineisto. Niitä löytyy kasoittain, niitä löytyy röykkiöittäin, niitä löytyy tietyistä paikoista. Niitä löytyy jopa niin tuoreen oloisina, että niitä on pystytty eristämään verisuonia ja verisoluja. Miten ne silloin mistä voi ne olla tuli? Miten ne silloin voi olla niin vanhoja kuin yksi asia, että näihin aina lätkästään näihin uusiin löytöihin, että tämä on niin kuin näin ja näin. Joo. Monta 100 miljoonaa vuotta vanha. Joo. No jälleen mä en ole mikään ajoitusekspertti. Mutta mä olen 40 vuotta lukenut ajoitukseen liittyvää kirjallisuutta ja päätynyt siihen, että se on kyllä kaukana eksaktista tieteestä. Samasta näytteestä tehdyt erilaiset mittaukset antaa erilaisia tuloksia. Se, mikä on lähempänä mua, on esimerkiksi DNA. Kuinka kauan DNA voi säilyä? Ja lehdet saattaa kertoa, Suomen Kuvalehti kertoo, nyt herätettiin 500 miljoonaa vuotta vanha bakteeri, Iltalehti kertoo. Miten DNA voi säilyä 500 miljoonaa vuotta? Kokeelliset tulokset, ennen kuin alettiin näitä niin sanottuja vanhoja löytöjä tekemään, viittasi siihen, ja se perustuu oikeastaan aika pitkälle Egyptin muumioihin, että DNA voi säilyä muutaman tuhannen vuoden. Ja nyt on tullut monen näköistä ristiriitaista tulosta. Yksi uusi tulos, joka oli tehty fossiilien perusteella, että fossiililuunäytteistä otettu DNA voi hyvässä lykyssä säilyä jopa muutaman miljoonan vuoden. Mutta se taas oli kehäpäättelyä siinä mielessä, että sen fossiilin iäksi uskottiin olevan joku absoluuttinen luku. Ja tosiasiassa kyllä biologinen havaintoaineisto viittaa siihen, että monimutkaiset biomolekyylit hyvin nopeasti hajoaa. Itse en usko ollenkaan 500 miljoonaa vuotta vanhaan DNAan. Mutta se kuvaa, miten harmaalla alueella me täällä ollaan. Mm. Se ei ole eksaktia tiedettä. Se on kertomustiedettä. Tarinan kertomustiedettä. Tuossa kirjassa viittaan Nature-lehden tiedetoimittajan kirjaan, jossa hän sanoo, että me voidaan aivan hyvin panna esimerkiksi oletettuja ihmisen esi-isä fossiilia jonoon. Mutta niitä niin harvassa, että siellä on yksi fossiili noin 1000 vuoden välein. Ja hän sanoo, että sehän voi vaikuttaa kiehtovalta, mutta sillä on yhtä paljon totuusarvoa kuin iltasadulla. Ja tämän sanoo Nature-lehden tiedetoimittaja, ja Nature-lehti on varmasti vannoutunut evoluutioteorian taakse. Mutta tiedetoimittaja on rehellinen. Tässä on paljon tätä tieteellistä puolta, joka on vaikea, mutta sitä voi myöskin lukea lisää vaikka. Ja olet kirjoittanut kyllä kiitettävän ymmärrettävästi maallikonkin kannalta näitä asioita.
Mutta puhutaan vähän tästä, miten tämä liittyy tähän usko Jumalaan ja ateismiin. Sinulla on täällä sivulla 128 Cornellin yliopiston biologian historian professori William Provinin esimerkki, kun hän sanoi näin, olin kristitty, mutta en tiennyt mitään evoluutiosta, koska sen opittaminen oli tuolloin kielletty. Luin professorilta saamani kirjan ja ymmärsin, ettei evoluutiossa ollut pienintäkään merkkiä suunnittelusta. Aloin välittömästi epäillä jumaluuden olemassaoloa. Kaikki alkoi luopumalla uskosta jumaluuteen. Sen jälkeen luovutaan kuolemanjälkeisen elämäntoivosta, lakkaat uskomasta ylivertaiseen moraaliin. Jos uskot evoluution, on turha toivoa, että olisi olemassa vapaata tahtoa. Ei ole vähäisintäkään toivoa, että ihmiselämällä olisi mitään syvempää tarkoitusta. Me elämme, me kuolemme ja olemme poissa. Kuoltuamme olemme lopullisesti poissa. Provine luopui uskosta ryhtyessään uskomaan tähän evoluutioteoriaan. Ikään kuin tämä olisi niin kuin kaksi maailmankatsomusta ja hän hyppäsi toisesta toiseen. Onko se näin? No hänen kohdallaan se varmasti oli näin. En tiedä kuinka aitoa hänen uskonsa oli. Hän oli tietysti, Provine on siitä mielenkiintoinen hahmo, että hän on rohkeasti sitä mitä on ja hän uskaltaa ajatella johdonmukaisesti loppuun asti. Ateistista lähtökohdista elämällä ei ole merkitystä ja lopun jälkeen ei ole mitään. Ja sen hän sanoo. Hän on valmis keskustelemaan kristittyjen kanssakin tästä. Kyllä mä itse ajattelen tällä tavalla, että joko todellisuus on luotu, suunniteltu, tehty ja meillä on siitä todisteet. Vähän niin kuin Paavali sanoo, että se mikä Jumalasta voidaan tietää on ilmeistä, kun me tarkataan hänen tekojansa. Kukaan ei voi itseänsä puolustaa. Ja jos tämän ilmeisyyden kieltää, niin ihmisestä tulee tyhmä. Et kysymys on loppujen lopuksi Jumalasta ja maailmankatsomuksesta. Darwinismin taustallakin on tietty näkemys Jumalasta. Ilmeisesti se, mikä hämmentää monia ihmisiä, on se, että ei ymmärretä sitä, että kun tehdään tiedettä. Se on niin kuin sanoit erässä toisessa ohjelmassa, että paljolti se on niin, että kun teet jonkun tietyn kokeen, ihan sama mitä sinä uskot, sinä vaan teet sen kokeen. Mutta sitten kun sä ne tosiasiat, mitkä sä olet löytänyt, niin sä muodostat niistä kokonaiskäsityksen elämän synnystä, elämän tarkoituksesta, elämän lopputuloksi, minne me menemme, kuoltuamme, onko siellä jotakin elämä, kuka ihminen on, mikä on oikea väärin, niin siinä isossa prosessissa ihminen sitten lähtee jostain lähtökohdista, eikä hän voi siihen niitä tieteellisiä tosiasioista suoraan päätyä mihinkään tämmöisiin, vaan hänellä on se maailmankatsomus, joka vaikuttaa. Ja nyt jotkut niin kuin tämän ateistisen propagandan keskellä, minkä me kiistattomasti olemme median ansiosta vaikkapa Suomessa, niin me olemme semmoisessa tilanteessa, jossa moni ajattelee, että jos uskoo, niin ei voi olla tiedemies. Ja sitten taas, jos on tiedemies, niin se ei usko. Mutta sinun elämäsi ja tuhansien muiden huipputiedemiesten elämä puhuu tästä samasta. Sä kerrot tässä kirjassa lukuisista. Täällä on esimerkiksi Siegfried Scherer, jota haastattelin omaan lehteeni hiljattain, joka on yksi Saksan arvostetuimpia tiedemiehiä. Ei kukaan epäile hänen tiede ansioitaan. Ja hän totaalisesti hylkää evoluutioteorian. Hän sanoo, että se mitä hän tutkii, on osoittanut hänelle lopullisesti, että tätä ei voi millään evoluutiolla selittää. Siegfried Scherer on hyvä ystäväni. Tapasin hänet 80-81. Hänen vaimonsa teki silloin Sveitsissä antropologia-ihmisen evoluutiohistoriaa tutkivaa väitöskirjaa. Mä ajattelen itse asiassa näin päin, että kuinka voi olla tiedemies uskomatta kaiken takana olevaa Jumalaa? Mulle se on aivan käsittämätöntä. Eikö nykytiede syntynyt? Nykytiede syntyi. Mä ajattelen omalla alueellani ihmisiä, joiden
joiden historia oli hyvin, hyvin kristillinen. Michael Faraday, jota ilman me tässä studiossa emme tekisi ohjelmaa, koska kamerat ja mikrofonit ja muut eivät toimisi. Hän oli kristitty, hän oli pienen vapaakirkon saarnaaja. Maxwell, joka teki teoreettisesti hänen Faradayn löydöistä vielä syvällisempää. Maxwell on yksi fysikaalisen kemian merkittävimpiä hahmoja, skotlantilainen. Virkaanastyöesitelmässä sanoi tekevänsä Jumalan kunniaksi tätä. Pasteur, joka on mun oma aluettani, tietää pastoroinnin. Pasteur oli keittämässä rokotteita, hän oli harras kristitty. Newton, joka on yksi fysiikan suurimpia hahmoja, on kirjoittanut enemmän hengellisiä tekstejä kuin tiedettä. Mä olen pikkutekijä näihin verrattuna. Eli mitään ristiriitaa ei ole sen välillä, että tehdään tiedettä ja ollaan Jumalaa uskovia, Kristuksen uskovia. Mikä, jos kääntää sen toisinpäin, niin mitkä sinun tieteellisessä työskentelystäsi ovat kaikkein eniten vakuuttaneet sinua siitä, että täytyy olla luoja? No, jos mä ajattelen omaa aluetta, niin se liittyy tietysti geeneihin ja geenitekniikkaan. Geenit ovat informaatiota. Ja jokainen ymmärtää, että siellä missä on geeni, informaatio tai kieli, niin siellä täytyy olla älyllinen lähde. Ja jos me puututaan kieleen ja annetaan sattumanvaraisten prosessien vaikuttaa vaikkapa mun kirjan tekstiin, niin se informaatiosisältö häviää sieltä. Tämä on hyvin helppo osoittaa. Melkein täsmälleen vuosi sitten olin väitöskomitean jäsen Belgiassa ja siellä yksi opiskelija oli väitöskirjatyössään pyrkinyt yhtä geeniä muuttamaan niin, että sen tuottama proteiini tekisi jotain vähän uudella tavalla. Ja hän oli käyttänyt suunnittelua. Hän oli tiettyihin kohtiin tähän geenin viestiin tehnyt muutoksia. Hän oli käyttänyt sattumamekanismia, eli darwinismia, ja antanut sattuman tehdä sinne muutoksia. Eikä hän saanut yhtään mitään aikaiseksi darwinistisella mekanismilla. Ja mä kysyin häneltä sitten tutkintokomitean jäsenenä, että onko hän laskenut, että kun meillä on siinä näin monta kirjainta siinä hänen geenissään, puhuttiin noin 500, ja jokaisessa paikassa voi olla tietty määrä mahdollisuuksia. Onko hän laskenut, että jos hän tarvii kaksi tiettyä muutosta, niin kuinka todennäköistä se on? Ei hän ollut laskenut. Joten mä laskin sen hänelle. Ja se puhuttiin biljoonista. Eli sattumalla uutta ominaisuutta edes, eihän se olisi tuottanut mitään uutta ominaisuutta, kaksi pientä muutosta. Mutta jos halutaan tiettyä muutosta saada aikaiseksi, niin se on sattumamekanismilla täysin mahdotonta. Ei kukaan sellaista yritäkään. Sen takia se tehdäänkin suunnitellusti. Me puhuttiin edellisessä ohjelmassa farkkujen sinisestä väriaineesta ja bakteerista, joka sen tekee. Ei kukaan käytä sattumapommitusta muuttaakseen bakteeria tekemään sinistä väriainetta, koska bakteerilla ei ole sitä ominaisuutta. Sinne täytyy viedä informaatiopakkaus, joka saa sen bakteerin tekemään väristä, sinistä väriainetta. Silloin se on mahdollista, mutta silloin se on älykkäästi suunniteltua. Eli ne tosiasiatkin viittaavat taas älykkäiseen suunnitteluun. Liekö tässä yksi syy, miksi, mitä kerrot, miksi tarvitaan niitä vuosimiljoonia koko ajan, koska ajatellaan, että tarvitaan niin hirvittävä aika, jos kahden pienen muutoksen aikaansaaminen vaatii noin hirvittävästi, niin miten paljon tarvitaankaan, että päästäisiin ylipäätänsä eteenpäin? Joo. Ongelmahan on siinä, että ei vuosimiljoonat auta. Koska vuosimiljoonat vie todennäköisempään suuntaan, ei epätodennäköisempään suuntaan. Mitä enemmän annetaan aikaa, sitä todennäköisemmin kaikki rappeutuu, eikä muutu. Jos vuosimiljoonia annetaan vaikuttaa tähän mun kirjaan, niin kukaan ei sitä enää pysty lukemaan. Aivan. Meillä loppuu aika tässä, mutta suosittelen lämpimästi ihmisiä lukemaan tämän sinun hyvin henkilökohtaisen, mutta samalla tieteellisesti hyvin kiinnostavan kirjan Matti Leisola, evoluutiouskon ihme maassa. Sano vielä Matti lopuksi, että mikä sinun rohkaisun sanasi on nuorille kristityille, jotka haluaa tehdä tiedettä, jotka kokee Jumalan kutsuvan heitä tutkijoiksi ja tiedemieheksi. Mitä antaisit neuvoksi, kun
sinulla on pitkä ura takana. Jos tieteenteko kiinnostaa, niin tietysti rohkaisen tekemään tiedettä. Tiede on kristinuskon hedelmä ja on Jumalan kunnia salata asia, ihmisten kunnia tutkia asia, niin kuin Raamattu sanoo. Se on mielenkiintoinen kenttä, mutta siellä on tietysti monia miinoja. Yksi on se, että mitä kuuluisammaksi tulee, sitä mieluummin panee pään pensaaseen, koska paine on kova. Se täytyy muistaa. Tiedeyhteisön paine kätkee usko juutalaisten pelossa, niin kuin Raamattu sanoo, niin on suuri. Eli antaa kunnia Jumalalle, olla rohkeasti kristittynä aina, kertoa kaikille, että tämä on mun elämäni lähtökohta ja motiivi. Oman elämäsi esimerkki rohkaisee myös siihen, että ei se välttämättä se tie lopu siihen. Jumala voi myös varjella palvelijansa, niin kuin vaikka Danielin vanhassa testamentissa meille rohkaisuksi, joka oli poliitikko, mutta piti kiinni Jumalan sanasta ja ei, hän täytti tehtävänsä. Hyvä paimen pitää huolen lampaista. Kiitoksia Matti Leisola ja siunausta tuleviin vuosiin, kirjoihin ja muihin. Suosittelen lämpimästi teille katsoja tätä Matti Leisolan evoluutiouskon ihmemaassa. Siis tässä suomalaisessa ilmapiirissä, jossa me nyt olemme ja jossa tämä evoluutiokeskustelu on niin tavattoman monenlaisten ennakkoasenteiden edessä, niin tee itsellesi palvelus, lue tämä kirja. Mistä tämä Matti muuten voi tilata? No, se pitäisi löytyä kaikista itseään kunnioittavista kirjakaupoista. Se löytyy kristillisistä kirjakaupoista, mutta nykyään ihmiset helpoimmin tilaa sen netistä. Ja silloin löytyy www.datakirjatkustannus.fi. www.datakirjatkustannus.fi. Kyllä. Hyvät ihmiset, www.datakirjakustannus.fi. Sieltä voit tilata tämän kirjan, niin kuin sanoin, tee itsellesi palvelus, lue se, koska tässä tilanteessa meidän pitää kuunnella myös sellaisia ääniä, jotka eivät ole valtavirtaa. Jos me aina vaan seurataan sitä valtavirran ajattelua, me päädytään sinne, minne valtavirta on historiassa useimmiten päättynyt harhaan. Jos me suostutaan olemaan avoimia ja kuuntelemaan myös vaihtoehtoja, meillä voi olla suurten iloisten löytöjen aika edessämme. Siunausta sinun viikkoosi ja nähdään taas viikon päästä Cafe Raamatussa. Yksi tärkeä asia vielä. Tämä TV-ohjelmien tekeminen on tiimityötä. Minun etuoikeuteni täällä on haastatella toinen toistaan mielenkiintoisempia henkilöitä. Sitten täällä on koko tämä tiimi, joka kuvaa ja ohjaaja ja kaikki, jotka tekee tätä työtä. Mutta me ei pystytä tekemään tätä työtä ilman sinun apuasi. Nimittäin tämä ohjelma, niin kuin kaikki TV-työ, vaatii myös taloudellista tukea. Voit antaa tukesi soittamalla numeroon 0600 100 77. Puhelun hinta on 10 euroa. Siinä ruudussa näkyy myös tilinumero ja viitenumero, jolla voit kohdistaa tukesi nimenomaan Cafe Raamatun tukemiseen, jos näin haluat. Toivon, että koet halua olla mukana tässä tiimissä tekemässä näitä ohjelmia.